mun yksi kaveri on töissä Helsingin Energialla, ja sitten kun joskus auton päällä on semmoista pölyä, mä sanon Tapsalle, että taas teillä on joku päästä. Tää on aika moista säästettä, niin kuin savolainen sanoi, että tää on ilman pilluuta. Tai mitä liian motocrossia siinä. Sanotaan, että Montsegorsk on tämmöinen metallurgiakaupunki, ja siellähän on... Tullaan lopuksi sitten tähän Statoilille. Tämä on ihan myös tämmöinen siisti ja vauraan näköinen kaupunki, samanlaista tällaista Stalinin aikaista asuntokantaa, talokantaa täällä.
Siinä on hotelli toi Leninin patsaan nyt takana oleva siniikkunainen rakennus. Joku sinne 150 kilometriä suunnilleen matkaa. Mutta nyt kun te olette saanut kaikki rahaa ja olette rikkonut tuolla, niin nyt mä sitten muistutan siitä ikävästä velvollisuudesta maksaa se ensimmäinen kahvi siellä kylässä, kun päästiin Venäjän puolelle. Niin 40 ruplaa mä pyytäisin, jotka sen kahvi joi. Ja joillain oli sitten suurempiakin summia, mutta katsotaan ne erikseen. Niin